Jaha, tää nyt sitten tähän taas. Mitä helekkaria täällä nyt oikein? Joo ja... Minä saa jo tilassa. Ei kun toi oli jäänyt tohon. Mä katon, että... Ei kun toi on tuo jäänyt toho. Mä tänne auton sisälle näe. Mä kyllä yks kyrvän syyllä. Varsinainen idiootti. Se vaan tossa on, se ei edes ylitä. Se ylittää kyllä, mut se väärältä puole. Se ei näköjään tunnu tuntevan noita ohitussääntöjä. Ton pitäis ohittaa nimittäin vastaan tuleviin puolelta, eikä tätä menokaistaa käyttää. Vitun mulkku. Kun puskee tätä. En jaksa kattoo sun naamaas. Sit on ihan lopussa toi bensa. Yhden ratkaisun minä voisin tähän ongelmaa keksiä. Oh. Hei, mutta mitä helvettiä nyt oikeesti? Tää tyyppi tässä. No on tämmönen. Toi ei myöskään. Se. Pitäis olla taskulamppu kyllä itellä mukana. Niin näkis toi yhden. Ja paremmin taas sitten. Sitten täytyy koittaa luottaa siihen, vaan se pysyisi siinä sen aikaa, kun täällä käy nukkumassa. Ai, ai, ai. Neljä yöllä, ei, jes. Mitä helvettiä? Otetaanpa sitä kuskia tarkemmin. Tuo ihan niin kuin jo. Oi helvetti. Vi
Tyyppi on ihan kun toi johke. Mäpä tää eteen. Mitäkin näissä näppäimissä se kuuluu. Joo, se on niinku se johke itessään. Melkein. Sillä on vaan noi housut erilaiset. Mutta muuten se on ihan saman näköinen kuin johki tämä kuski tässä. No ei jaksa kattoo sun naamaas. Se on semmonen se... Tää on se punainen Victra. Joo. Nyt jää tähän sitten. Tyyppi jäi jumittaan tohon. Just jo. Rätäsen Pekka sitten päätti tän heittää niin ystävällisesti tänne. Tässä on tuo tuulilasi. Tässä on tuulilasia. Joo, tuulilasi on hajonnut jo ajat sitten. Vitun dorka! Ei tää kyllä. Tässä tämän tien 70 varrella saisi olla tämmöisellä tyhjällä alueella jossain tietyssä paikkaa sain paskahuuska, jossa voisi käydä tallentamassa. Vaikka ihan semmonen, että tässä olisi joku tienpätkä ja siinä olisi sitten semmonen paskahuuska. Vaikka siinä kohtaa, missä on ne russakan pellot. Niin siinä voi käydä tallentamassa, jos käy niin kuin minulla nyt. Jos mitenkään paska ja sinänsä. Mutta ehkä parempi juttu olisi se, jos se jokella oleva se paskahuuska tulee palautettu. Hei, hirvi juoksis ja tie yli. Hirvitontilla. Vitun mulkku. Mä jätän tuon tohon rauhaa. No, minä otan tuon hiasen tosta ja lähden sillä liikenteeseen. Tässä ei nyt oikein muu auta. Oho, pääsä näppä. No niin, nytte. Toivottavasti ohiajajat ei minua nyt tunnista. Mut on tässä sentään se hyvä puoli tässä, että ei voi kuolla niihin mehiläisiin, jos ajaakin yli.
Yks se jotain 70 tai jotain, mikä se olis se raja, kun tulee niitä mehiläisiä, joihin voi kuolla. Tai kuoleekin. Ehkä mahdollista tommosten tukkipinojen päältä niin opolla ja yli. Muistaakseni se on mahdollista. Koska moko on kai ainut semmoinen, jolla pääsee yli. Yli siis noiden tukkipinojen yli. Täällä on vähän aikaa täällä ollu. Kinnon sirkutusta. Sähkölasku. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Vitun mulkku toi linkeli. No joo, ikään tän nyt. Siinä on hyvä aika, niin saattaa päätökseen. Pihakki on edelleen kuin kaatopaikka ja sohvakin on siellä näköjään. Jeps. Yhtään tiedä itse, että missä ne vois olla tässä ne. Kun ne jos siinä, mistä ne löytää ne satsuman ne GT-renkaat. Eikä niitä missään täälläkään ole. Tuossa on toi alkuperäinen jäähyti. Tuossa. Siellä. Jaha, siinä on nyt sitten to kiulun toi vesikauha jäänyt tuohon. Sitä ton tänne. Hetki, onks tässä tää tekstuuri niin vaihtunut sitten? Ei hitto. Ei jotenkin huomaamatta, kun se on ollut tossa noin syrjässä. Taikamoista. Se julkaistu varmaan jo siinä viimeisimmässä. Enpä huomannut, että siinä on toi tekstuuripinta muutettu toiseksi erinäköiseksi. Tosi ihmettelen vaan, että mitä vikaa siinä aiemmassa vesikauhan, niin siinä tekstuuripinnassa mukaan oli.
semmonen se vaaleamman väline, jossa toi itse toi kahvaosa oli samanlainen, niin se oli niinku sai jopa paremman näköinen, mutta kas on haluttu, että sen tää näyttää semmoselta niinku itse tehdyltä tai jotain. Jaha. Siinä on täällä sitten tätä. Täällä on oottamassa täällä nää työmiehen salaatit. Tyypillistä. Täällä on nää kaikki. Sitten tossa. Noin minä on saanut uusituks. Mitä siinä nyt tuli minulla? Painu helvettiin. No, olkoon siinä hetken aikaa. Kori. No, mä juon tosta yhden. Kahdeksankytä kiloa minulla tota painoa itellä nyt. Ei täällä kyllä. No joo, tässä tätä nyt olikin. Sitten. Siinä on sitä hommaakin, sitä paitti. Mutta koska tässä on nyt nälkäkin alkaa olemaan, niin niin. Ennen videon lopettamista vois tosta ottaa tommosen yhden työmiehen salaatin ja sen niin syö. Noin. Se oli siinä. Jesi tuulet on säilynyt ennallaan. Näin, tähän voikin lopettaa sitten tämän videon.